Ei muuta kuin käy tähän niinku tälleen selälle makaamaan, jaha, niin mä maalaan sun ääriviivat asfaltti. Siis sä mennät tätä makaamaan keskelle vilkkaasti liikennöityä katua vai ei helvetti? Kyllä. Eikä. Kun noihin seiniin mä ajattelin ruveta maalamaan niitä kävelijöiden sivuprofiileja vasta niinku ensi viikolla. Samoin kuin ikkunoihin, jos mä saan vaan kauppiaalta ja ravintolaomistajilta luvan siihen. Maalata ikkuna? Joo, kun tällä kertaa se maali lähtis kyllä pesemällä pois. Voi herra, mut mä näytän sulle vielä, että miten tässä niinku maataan. Ei, eli minä. Kandes nadisti koukistaa klappeja, varsinkin kun noi ratikat rällää tästä vierestä. Ei, eli kyllä niinku, ihan vielä. Eli niinku näkyy, niin tässä voi ihan hyvin ottaa vaikka snadit tirsa. Eli sä käyt siihen vaan nyt niinku tyynesti makaamaan vai? Kyllä, kyllä. Tämä Radiomafian koeläinpuiston ohjelma lähetetään tällä kertaa keskeltä Kaisaniemen katua, mikä nyt lienee yksi vilkkaimmin liikennöidystä ulosmenoväylistä Helsingin keskustassa. Minun nimeni on Jöstä Sundqvist ja yhdessä tutkija ja taidemaalari Markku Meiningin kanssa suoritamme tässä nyt jonkinlaista koetta. Vai mitä näiden asfalttiin maalattujen ihmishahmojen olisi tarkoitus ohikulkijoille viestittää? Näitähän on jo kymmeniä, ellei peräti satoja maalattuna, mitä merkillisimpiin asentoihin. Tämä on niin sanottu hiljainen mielenosoitus, tai hiljainen ja hiljainen. Kyllä musta tarvittais mökää lähteä ihan riittävästi, kun mulla aika mereet on jää. No, epäilemättä. Mut hei, nyt voitais treenata sitä chihuahua-asentoa. Mitä helvetin chihuahua-asentoa? No siinä ollaan niinku tälleen perse tai pakara terhakkaasti pystys ja nelinkontin räksytetä ohikulkijoille. Vai niin. Vaan kiinnostaisko partajunkkaria enemmän se loitsulaulan? Mut se vaatii sit tällaisen möreään, et se kunnolla kaikuu täällä kadulla. Mitä se on semmonen loitsulaula? Tää kuulostaa kivalta. No, mitä se on? Eli me voitais Jeren ja Jaakobin kanssa antaa snadi näyte vaikka siitä pääsiäisoratoriosta. YKKNE. Yhtä hyvin mä voin olla vaikka Marjukka tai Merita, tai ihan miten vaan. Siis miten niin ihan miten vaan? Sä annat Markku nimeltä sitä, niin sä ainakin mulle puhelimessa väitit. Niin, viime viikolla. Kyllä. Mut nyt tuli taas niinku sellainen tyttömäinen fiiliin. No nyt mä putosin kyllä kärryiltä. Ehkä mun tarttis sit esitellä sulle mun erogeeniset alueet, että sä bonjaisit, mistä on kyse. Ei, älä nyt helvetti, tässä rupee riisumaan vaatteita, kun muutenkin jo ohjaajavista autoista tööttäällä, kun tää teidän taidetapahtuma on sananmukaisesti keskellä katua ja tää alkaa olla jo liikenneturvallisuuden kannalta vaarallista tai ainakin hyvin, hyvin arveluttavaa. Mut kun mä olisin ihan vaan vähän vilauttanut. Joo, mut hei, älä vilauta. Ja muutenkin musta tuntuu, että tää tilaisuus kannattaisi siirtää jonnekin sisätiloihin, kun eikö teillä tuu sandaalit jalassa kylmä ilman sukkia vai mitä mieltä nää sun kaverit on tässä? Ai, Jerry ja Jake vai? No, nää heput. No ne on samaa mieltä kuin mä. Täällä on mahtava meno ja hillitön meininki, kun paikalla on itse Markku Meining. Ne. Vai pitäisikö sittenkin sanoa Martta tai Marjukka? Miksi? Kun oli se kyllä aika levoton silmäpeli äsken tuolla snakarilla sen Elviksen kamois snakkeja kaupustelevan kundin kanssa. Elviksen kamois? Kun se omistaja rouva kertoi, että tämä sama jätkä väittää vielä ihan vakavalla naamalla, että se on Elvis. Siis se nakkimyyjä. Vai niin? Vähän kandee kyllä näitä papereita kerää kasaan. Kerätkää nyt perkele. Samoin kuin nämä julisteet ja banderolit otetaan heidän mukaan. No niin. Kun täältä siirrytään suoraan tuonne asema-aukiolle. Jaha. Ja kello 19 reikä sieltä lähtee sit se mielenosoituskulkue kohti Amerikan suurlähetystöä. Alas USA:n imperialismi. Oi jumala. Alas USA:n imperialismi. Lopeta nyt hei, ihmiset kattoo muuten. Ho Chi Minh. Kaikki mukaan. Sä sanoit, että kello 19 reikä, mutta kellohan on jo reippaasti yli 19. Et nyt te myöhästytte kuule mielenosoituksesta. Ne on muut jo menneet menoja. Ketkä muut? No en minä tiedä ketä. Ei on muita kuin minä ja sit tietysti nämä tuppikullit ja tuppisuut, kun Jere ja Jaakob antoi paaston aikana vaitiololupauksen. Eli kundit ei 20 vuoteen sano sanakaan tai salamalyöne hengi. Mitä helvetin hulluttelua toi nyt olevina? Ootteko te ihan vakavissanne? Älkää nyt perkele, vaan puhuko. Kun se alkoi niin lupaavasti se 20 vuoden vaitiolo. Niin sano pojat mitä?
kun ne on ollut kohta 3 vuorokautta ihan hiljaa. Se on aika hyvin, joo. Tämä on tällainen tieteellinen koe. Meillä on enemmänkin näitä kokeita nyt. Joo, samoin kuin se, että kasvaako rastakiharat ihan itsekseen vai pitääkö panna paplarit päähän, että tulee kunnon käkkyrä. Se voi olla. Mutta otettaisiko seuraavaksi vielä One More Reggae for the Road? Mikä se on? Vai onko Jösellä jotain muuta juotavaa kuin tämä kauraleseistä tehty tervetulijaskini on niin saatana paha. Ja se haju tulee sieltä ämpäristä. Mä luulin, että ne on noin sun kalsarit, kun tää dunkkaa. Joo, mutta sä puhuit äsken jostain leikkauksesta tai operaatiosta. Eli liittyykö se nyt just tähän Markku vai Marjatta leikkiin? Ei, kun Marjukka. Markku vai Marjukka? Meri-Marjukka. Niin. Meri-Marjukka. Kun mun mutsin nuorimman systerin nimi oli Merita. Merita Kiikkuniemi. Kun mutsilla oli yhteensä 6 systeriä. Alma, Annikki, Eloisa, Säikky eli Säihke ja sit toi Chippe eli Sirpa, eli siis mun mutsi ja Merita. No niin. Mikä lähti sit laivatytöksi Liverpooliin. Ja sit myöhemmin kullankaivajaksi tonne Kanadaan. Seikkailija luonne. Tosin siinä vikas kortissa saattoi yhtä hyvin lukea kullinkaivajaksi. Jumala. Kun se nyt oli sellainen rimparitu ja miesten nieliä. Niin kuin mutsi aina sanoi, kun se muisteli niitä menneitä aikoja. Ja sit ihmetteli vaan, että mihkä vittuu se Merita sen ompelukone onnistui myymään, kun siitä oli ne osamaksutkin melkein kaikki vielä hei maksamaan. Eli tämä Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman pääsiäisspesiaali lähetetään Helsingin keskustasta Kaisaniemen kadulta, missä tutkija ja taidemaalari Markku, vai pitäisikö mun nyt sanoa, Marjukka Miningin johdolla on valmistumassa mahtava tilataideteos ihmisen ehdoilla. Eli nämä kaikki asfalttiin maalatut ihmishahmot ovat osa tätä kokonaisuutta, samoin kuin tuonne kadun ylle ripustetut iskulauseet. Parketti Palander, asennukset ammattitaidolla, Kallion valinta, kevät, Ale, grillikyljykset, mausten marinaadi liemessä, nyt vain 19,90 kiloa. Eli nämä on jotain sponsoreiden mainoksia vai? Ei, kun ne tuli vaan väärinpäin, kun mä kirjoitin tonne toiselle puolelle mun omia ajatuksia. Niin tuolla lukee tosiaan. Ihmisenä olemisessa. Kyllä. Mut sikäli tuli tehty niinku ihan kiva havainto, kun sikäli tonne taivaalle tai tonne ylöspäin. Siellä on hei täys. No toi on kuule nyt katulampu. Ahaa. Mut sikäli sä olet kyllä ihan oikeassa, että huomenna eli siis sunnuntaina on täyskuu. Ja siitä alkaa sit se sininen kuu, eli the moon is blue. No niin. Kun loppuu se jogurtin juominen, ei saada ottaa olutta, eli vetää vaikka 5 kertaa viikossa perseen tolalle. Siis niinku vähintään. No niin. Ei, kun mä oon aikaisemmin ollut autokauppias. Jaa, pyöräilyinnostus ja vaatimukset kunnon pyöräteistä on sit niinku myöhäisempää perua, kun mä päätin jatkaa niitä mun opintoja. Et sikäli tää voi tuntua aika kornilta, kun automainingin entinen myyntitykki tai mannekiini ja 5 kertaa vuoden vaihtoautomyyjäksi valittu velikulta velmuilee täällä tällaisten takkutukkasten ja pitkäpartaisten polkupyöräkorjaajien kanssa. Kyllä, sä meinaat tätä Jereä ja Jaakobia. Joo, kun kundit avasi just fillari korjaamaan tuolla Kronikassa. No niin. Mut niin kuin mä Rainelle tai sille mun entiselle yhtiökumppanillekin totesin, niin, kun se vuokraa nykyisin niitä keikkapusseja punk-bändeille, niin se ihminen muuttuu ajan mukana, jos on muuttuakseen. Joo. Kun se on kellokankaan Rainekin kyninyt sen ponihäntänsä vittuun ja vetänyt fledaton Pohjois-Korean lipun. Ei kai. Ja vie sellaiset helvetin räikeet ja rivon näköiset tatuointit tonne käsivarsiin ja reisiin. Ja Pemarinkin se vaihto rämisevää Rämpleriin, kun siinä on itse tehty isompi kattolu. Siis keltsi vai? Tai kellokankaan räsy? Siis mitä sä tarkoitat sillä vastavallankumouksellisella värväystoiminnalla? Eihän Raine ole, tai Raiski ole edes kiinnostunut politiikasta tai urheilusta tai muutenkaan mistään miehekkäästä meiningistä päinvastoin. Niin. No, se käytti Intissäkin sukkahousia sarkapuvualla, ettei toi iho ärsyyntynyt. No niin. Ja silloin hieman täynnä tyylihuonekaluja ja uusvanhoja ja
jäljitelmäkaluste. Ja ainakin ne rottinkiset rokoko-tuolit, mitä se hankki puutarhaan, on kuulemma melkein kuin suoraan Ludwig 12 hovista, kun joillekin kelpaa vaan sellaiset nojatuolit, mihin joku ranskalainen ylhäisöhinttikin olisi voinut joskus vaikka istahtaa. No, ne on Raiskin lapsuuden himasta. Vai niin. Eikä Ludwig 12 ollut hintti, hei. Sukkanauhat oli silloin niin kuin muodissa. Jaha. Ja nythän se on innostunut afrikkalaisista huonekalusta. Tai noista eepenpuisista puutarhakalusteista. Kun kieltämättä se piha muistuttaa jotain viidakkoa. Kyllä. Sitä ei kiinnosta tippaakaan se nurtsi tai nurmikon leikkaaminen. Tai niille piti ilmoittaa tarkka aika, niin mä kerroin, että maanantaina aamuna 5.19. No niin, tarkka. Ei ne sitä aikaa sit hyväksynyt, kun nyt on pääsiäinen. Tai, niin, vaikka oli niin tarkka aika. Tai maanantaina on toinen pääsiäispäivä. Kyllä. Että ehkä me sit siirretään sitä mielenosoitusta hamaan tulevaisuuteen. Se on ihan hyvä idea. Ja kerätään kimpsut ja kampsut ja kilautetaan kellokankaalle, että se tulisi hakemaan meidät hippidösällä helvettiin. Tai ainakin sinne Vantaan. No ainakin sinne, joo. Kun sillä on niin iso tontti, että siellä olisi hyvä treenata sitä työväen tanssitapahtumaa ja punk-akatemiaa varten. Mikä helvetti se on? Kun ensi viikon lähdetään rundille, kun nyt on paidat ja pipotkin painettu. Että enää ei puutu kuin niistä selkärepuista se, ne rauhanmerkit ja sandaalipohjista ne sponsoreiden logot. Niin. Mutta eiköhän nekin ole maanantaihin mennessä valmiina siellä paitapainossa. Joo, mutta Markku, hei, me ollaan nyt kyllä väärässä paikassa. Tai se kuski oli siinä mielessä ihan oikeassa, niin kuin nämä muutkin tööttäilijät. Tämä osa katua on autoille tarkoitettu ajoväylä, eikä mikään jalkakäytävä. Et sikäli tämä leiri kannattaisi kyllä purkaa, niin kuin se taksikuski ystävällisesti ehdotti ja arveli, että tästä voi tulla muuten sanomista. No joo, mutta mitä sitten? Sanat on hei vaan sanoja, no joo, eikä niitä ole pakko ottaa niin tosissaan. Ja sitä paitsi words don't come easy, niin kuin siinä biisissäkin aika hyvin hei sanotaan. Raine. Hei, onks toi Raine, kun tulee tuollaisen saatana vanhan dösällä, mikä savuttaa vielä noi saatanasta. On oikein dösän paska. No toivottavasti se ei huomaa hei meitä. Ei se tainnut huomata, kun perukki roikkui silmillä, jos se nyt oli edes perukki, kun se on aina ollut sellainen piilohippi tai ainakin mieleltään lähinnä kai punkkari, että ne kaikki rokkarijutut oli vaan niinku pelkkää silmän lumetta. Oliko se sit edes se Raine? No kahteen kertaan ajoi ainakin ohi tästä. Kun musta se dösäkin oli aivan liian hyvä kuntoinen. Kun yleensä ne on sellaista kaatopaikkakamaa. Niin oli kyllä tämäkin paska. Että ne sit sinne pihalle. Niin jaa. No kyllä se kuski oli joka tapauksessa hyvin tutun näköinen ja muistuttiin erehdyttävästi Raineen. Tai mä oon varma, että mä oon nähnyt ne kasvot aikaisemminkin, eli mä sit taas sotken sitä siihen Szymanskiin. Muistatko sellaisen saksalaisen poliisisarjan kuin Szymanski? No helvetti, mä otin videolle koko sarja, mutta ne on vieläkin Rainella lainassa. Mitä uskonnollista materiaalia, niin kuin monisteita tai lentolehtisiä siellä ei saa jakaa tai ainakaan myydä. Joo, tää on ihan ja hyvä. Muutenkin pitää käyttäytyä aika asiallisesti. Kyllä, varmasti. Että tää vaan Jertsylle ja Jakkikselle tiedoksi. Että jätätte ne pilailuvälineet vaikka tänne teltalle, ettekä tuo niitä sinne sisätiloihin. Joo, hei, älkää mitään paskaa. Ja Jere tyhjentää se hevosen paskasäkin ennen kuin roudatte siinä mitään muuta matskua metroasemalle. Hevosen paska. Kun skoudet uhkas ratsata meidät ennen kuin päästään Inessiin. No niin, eli tämä koko taidetapahtuma tätä neljän hengen huvilatelttaa lukuun ottamatta siirtyy nyt sisätiloihin, eli läheiselle metroasemalle huomattavasti mukavampiin tai ainakin lämpimämpiin olosuhteisiin. Niin, tai johonkin hämärän rajamaille. Kyllä. Kun mennään maan alle. Kun siellä on se Twilight Zone, niin kuin yksi Jimmy sanoo, kun se on käynyt siellä. Ette te siihen voi jäädä makaamaan, kun just on metrojuna tulossa seisakkeelle. Siis sehän on suorastaan hengenvaarallista. Ai jaa. Kyllä. No, kerätään kamppeet ja siirrytään tonne sivummalle. Tässä olisi ollut vaan niin vitu hyvä esittää sitä rockmusikaalia. Tai siitä on olemassa se pantomiimiversio, kun kundit joutui viemään skitan kaniin tai kitarapajalle korjattavaksi. Jaa, kyllä. Ja kellään meistä ei ole lauluääntä muuhun kuin siihen loitsulaulantaan. Et ehkä se on sit parempi unohtaa koko show ja todeta vaan,
Ei väkisi. Joo, näin on. Ja kansikin ja kuulemiin. Ja hyvää yötä Kääpiön. Ja nuoret, vetäkää händyyn. Tai en nyt ehkä mikään homo, mut sanotaan, että seksuaalisesti poikkeava ja miehistä kiinnostunut kolli. Ne. Et sikäli suosittelisin kyllä kaikille asiasta kiinnostuneille liittymistä tähän klubiin. Eli just tähän transistori, ei kun odotas, mitä siinä lakanassa lukee? Transistor-klubi, eli se on joku tällainen omituisten otusten kerho vai? Niin, tai mä oon nyt mukana tässä nips-naps-osaston, eli leikattujen tai lähes leikattujen omassa yhdistyksessä, mitä ei ole vielä hei rekisteröity. Lähes leikattujen omassa. Kaikki aikana. Joo, joo. Niin kuin Veikko tai Vieno sanoo, sillehän on jo tehty se pimppi tai pimpsloorakin. Vai niin? Joo, mutta älä nyt alasti tee mitään kyselyä tai katugalluppia, kun mun käsittääkseni se on kielletty kaupungin järjestyssäännöissäkin. Ai joo. Kyllä. No, pidetään bökat sit jalassa. Pidä jalassa. Ja Jere kuskaa sen kuiva käymällä eli paskasikin ulos, kun se... Kun ei kukaan pysähdy tähän infopisteelle, jos täällä döfää skeidalle. No, tää on joku infopiste teillä tässä. Kun täällä kandeis tulla kyselee, että löytyisikö seuraa. Tai onks Vianoa näkynyt. Tai onks kukaan nähnyt mun baby? Anybody seen my baby? Vai niin? Kun yli 30-vuotias nainen kuolee todennäköisimmin terrori-iskus, kun pääsee naimiin. Näitä pääsiäisen ja kevätauringon keltaisia aitoja, koe-eläinpuisto-teepaitoja kysellään meiltä niin usein, että kerrotaan se virallinen tilausosoite. Eli paitoja voi tilata osoitteesta Yle Shop, postilokero 77-00024 Yleisradio. Eli ne paitatilaukset osoitteeseen Yle Shop, PL 77-00024 Yleisradio. Ja kuuntelijoiden toivelevyistä soitamme tällä kertaa ruotsalaisen Secret Service-yhtyön Flash in the Night-kappaleen remix-version. Eli kyseessä ei ole Modern Talkin, kuten joku kuuntelijoista esitti omana arvionaan, vaan Secret Service. Joo, mut saa kai sitä sentään toivoa. Saa, toki. Kun toivos on hyvä elää, sano lapamatta. No niin, vitsiäkin päätellä. Kun me kaikki kolme, eli Marjukka, Jere ja Jakke, toivottaisiin samaa Cool and the Gangin diskojynkskytystä Get Down on It. Aha. Kun siihen liittyy kaikki kivoi muistoi, mitä ei kyllä kerrota kenellekään. Vai mitä, Jere? No niin. Sulla on vetskari taas hei auki. Ai mulla vai? Ja mä vaikka henkilökohtaisesti tuun käymään siellä toimituksessa tai radiomafiassa, niin kuullaan, että mitä ne isot päälliköt tykkää mun idiksistä. Hei. Ei kun lähetä mieluummin Makkoselle vaikka kirjallisena lyhyt kuvaus siitä sun ohjelmaideasta, niin Pauli ottaa sit yhteyttä, jos siihen on aihetta. No, on varmasti, jos se on sama Paula, kuin puras mua pakarasta siellä suunnittelupäivin. Eikö se on Pauli? Vieläkö silloin ne pongorummut siellä työpöydän alla piilossa? En tiedä. Ja loppujen lopuksi luvassa oli kuin olikin huusholli-piiskaa ja herkkuparrua. Riippakellit roikkuen Ismo käytteli instrumenttiaan kuin aikamies, joten lahjoitin hänelle lemmenlippaani avaimet ilomielin. Kuntosarvi sykähdellen hän työntyi syliini ja antoi heti aamutuimaan aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. No, Markku ja Markku. Ne. Kysy, et muistaaks se vielä Marjukan, kun oltiin molemmat aika flänässä. Vai niin. Voisko sille virusilmelle vaikka kilauttaa, niin tää asia selviäisi heti, eikä jäisi niinku vaivaamaan. Niin se meinaat Makkosta, että... Joo, kun mä luulen, että kyseessä on just tää sama jätkä. Siis tää Pauli, eli Paula. Kenen kanssa mä tanssin sit vielä siellä vanhas maestros. Mihin johtoporras vetäytyi laatimaan uusia strategioita sen avajaistilaisuuden jälkeen.
vanhaa maestraa. Tai sitä ne ainakin selitti suut vaahdossa aamuyöllä, kun seistiin kusella Espan puistossa, et sadetta kaikille kukille. Voi herra tän. Siis just se Makkonen ja sit joku toinen niistä kanavan kunniavanhuksista, kenen kanssa mä en ees tanssinut, kun silt oli pudonnut toi toinen kenkä. Vai niin? No, minä kiitän kaikkia kuuntelijoita taas seurasta ja taidan jumalauta nousta ihan jo pelkästään kokemuksen vuoksi seuraavaan metroon tai tuollaiseen maanalaiseen. Vai olisikohan tämä nyt sitten se yöjuna? Menisikö sulla nämä säkit samalla, kun meillä on tätä muuta roinaa niin perkeleesti? Ei ne nyt haise, kun ne on kunnolla kiinni. Älä helvetti. Vai vuotaaks tää toinen säkki? Oliks Jerellä vielä sitä roudariteikkiä? Hyi helvetti, älä nyt mulle työnnä niitä paskasäkkejä.